Ei, kun mä kuvan tästä lennosta. V-logia, hei. Mä kuvan nyt V-logia. No, hyvä. Mennään tonne Inexiin, niin sitten siitä saa niin. Niinpä. Me ollaan tänään, soundcheckkaamassa tämmöisessä tapahtumassa, jos me soitetaan huomenna yksi biisi. Kyllä. Saatte arvata mikä biisi, koska kyseessähän on meidän oman K-biisi, mutta akustisesti. Ja mä oon ostanut Juholle semmosen yhden lahjan ja mä haluaisin esittää sen teille nyt. Et mikä asia on kyseessä. Tää on tää paikka, missä me ollaan. Se näyttää tolta. Tuolla me ollaan huomenna lavalla. Ja ootko Juho ikinä kuvannut V-logia tällaisella front-facing jutulla? Tää on aika haastavaa. Mut tuppa ottaa nyt tänne, niin mä näytän teille. Mä voin teille eka esitellä, nimittäin siinä kun mä odottelin, että mä saisin tulla tänne, niin mä kävin tuolla Weekdayssä ja ostin uudet housut. Nämä on semmoset housut, mitä mä olin kattonut tuossa aikaisemmin. Joita aiot käyttää lauantaina. Ja joo, jos mä vedän housut jalassa ylipäätään. Mutta arvatkaa paljon nämä maksu. Sen verran mä voin paljastaa, että siellä oli alennusmyynnit. 20. Sen verran paljastaa, että mä en näin hintalappu. No hitto, no Juha. No 15. No 20. Otta. 9 tai 6. 6 euroa. Pretty cheap. No on kyllä aika cheap. Se on kyllä aika hyvä. Niinpä. Mutta nyt tulee. Mä voin sen verta paljastaa, että tää on täydellinen lahja Juholle. Se mahtuu mun nyrkkiin. Heijastin. Noin. Se mahtuu tänne sisään. Heijastin. Niin mikä on? Mikä on kirjoitin? Mä viittiin edes vastaan. Miten me helpotetaan sitä, jäädä. Että vuoden 2014? No arva se on. Älä ehkä ota niinkään esiintymiseen kannalta. Tuleeko se suustaan? Erotatko sieltä mitään? Okei, okay, mä näytän sen tälle kameralle eka. Tällaisia. Juha, mitä nää on? Joo. Tässä lukee, että on chip-holdereita. Mitä ne tekee? Sä pistät tän puolen sun munan ympärille ja ton siihen vetoketjuun. Niin, varmaan. Ne on chip holder, joten ne pitää Juhon no, housut niin. Kiinni. Onne. Katsotaan toimiiko. Näillä eväillä sitten UMK. Vanha oli tämä venue vielä. Tompan chip holder.